Tässä oli meidän ensimmäinen asetelma ja nyt Sanni tekee meille ritarinkukasta ja hyasinteista toisen. Eli ensimmäiseksi me voitaisiin ottaa tämä ritarinkukka täältä ja vähän näitä multia tästä ravistella pois. Se ei tarvi olla kovin syvällä mullassa, niin sille riittää tämmönen pienempikin. Sitten meillä on 2 erilaista hyasinttia ja näistä sipulin väreistä näkee aina, että minkä värinen kukka tulee. Eli tästä tulee vaaleanpunainen ja mikä toinen? Valkoinen. Valkoinen. Joo, sitten me laitetaan ne sinne. Joo, tästä tunnistaa puutarhurin, kun uskaltaa käsitellä vähän reippaammin niitä kukkia. Ja sitten täytetään nämä kolot tällä mullolla. Minä haluan laittaa sinne vähän sammalta tähän mullan peitteeksi, niin sitä laitetaan sitten